Sitten se matikka vei mut mukanaan. Se oli mun mielestä suoraan sanottuna aika hauskaa. Mä näkisin, että matematiikan opiskelija voi työllistyä melkein mihin vaan. Matematiikka antaa kuitenkin hyvin laajan vaihtoehtojen skaalan. Mä oon tehnyt tosiaan johdon konsulttina nyt melkein 20 vuotta töitä. Mun nykyinen rooli on Bearing Pointilla. Mä johdan täällä meidän data-analytiikka- ja tekoälykonsultointia. Matemaattinen osaaminen on tänä päivänä tärkeämpää kuin varmaan ikinä aikaisemmin. Ja yksi niistä tekijöistä liittyy tekoälyyn ja tekoälyn nousemiseen siihen rooliin, missä se tällä hetkellä monessa yrityksessä, mutta myös ihan yhteiskunnallisesti on. Työelämässä aika moni joutuu kohtaamaan tavalla tai toisella datan ja datan hyödyntämisen, ja matematiikan opiskelu on yksi niistä taustoista, jotka antaa tähän hyvät valmiudet. Erityisesti sen hahmottamiseen, että minkälaisia riskejä sen datan käsittelyyn liittyy ja voiko dataan luottaa ja millä tavoin sitä luotettavuutta voidaan arvioida. Uran ensimmäiset 10 vuotta tein myös itse mallintamista, ja siinä koodatessa ja malleja rakentaessa niin oli hyötyä siitä taustasta, että ymmärtää esimerkiksi mallien taustalla olevia matemaattisia rakenteita ja pystyy arvioimaan juurikin esimerkiksi niiden mallien luotettavuutta sit tietyllä tavalla vielä ehkä syvemmin kuin ilman niitä opintoja olisi osannut. Itsellä oli myös mielessä, kun matematiikkaa menin opiskelemaan, että pärjäänköhän minä. Ja en itse ainakaan kokenut, että olisi joutunut sellaiseen tilanteeseen, että no niin, että tähän tarvitaan jotain sellaista neroutta, vaan harjoittelemalla sit niistä vaikeista paikoista selvisi myös. Ja se harjoittelun taito on ollut ihan valtavan tärkeä myös työelämässä ja jatkossa.